aina vaan sitä samaa unta. Että mä putoan. Puusta. Ikkunasta. Kallion reunalta. Parvekkeelta. Tornista. Ja liikkuvan auton kyydistä. Yön jälkeen mä putoan. Haluatko sanoa jotakin? Siinä me ollaan. Niin kuin ei ikinä mitään pahaa voisi tapahtua. Niin kuin aina pienenä. Oota. Mä löysin tän kuvan. Tässä Erika on mun synttäreillä. Se näyttää niin onnelliselta. Just tuolta me näytettiin. Aina silloin pienenä. Ja sit on se toinen kuvi. Ota vain toinen kuvi. Palaan heti taas nalkuttamaan, kun vaikutus loppuu. Autoihin. No matkalla koko loppujenäksi piilenäksi. Sein. Oikein loistava tapa paeta todellisuutta ja muuttua aivokääpiöksi. Katos vaan. Mielestäkö pystyä elämään ilman? Mä haluan elämän. Mä ihan oikeen elämän, eikä mitään verkkoin. Kuuntelepa tarkkaan. Sinusta ei koskaan tule yhtään mitään. Sinulla ei koskaan tule olemaan mitään elämää. Sinä ei koskaan matkusta minnekään. Etkä sinä koskaan opiskele yhtään missään. Kun ei se edes ole mahdollista, kun et sinä pääse tämän asian ulkoon. Mä haluan elämän!